taas kyllä niin nostaa kädet pystyyn ja sanoo, että jaa joo. Mitä tapahtuu? Parakaa ihmiset siellä reunalla. Nyt Teemu. Anna palaa. Parakaa ihmiset siellä reunalla. Teemu hyppii joka paikkaan. Ei mitään hätää, se on niin helppo kun se on. 20 sekuntia olisi aikaa, voi rauhoittua ylöpäin jotain 20 sekuntia. 2 hyvää ehtii vielä. Mitä tapahtuu? Katsokaa! Onko toinen vielä pakko yrittää? Mitä tapahtuu oikein? Isänati! Käsi pystyy, ketä muutetaan Sixpin